Moikka! Katsotaan Lykon tilaus sekä pienempi Kiksin tilaus. Ja voitaisiin aloittaa siitä Kiksistä. Sieltä oli vaan 3 tuotetta. Ja nämä kaikki oli itse asiassa jonkinlaisessa tarjouksessa. Nimittäin käytin tähän opin lakkojen ohentajaan sen omien sivujen koodin, joka tulee aina kerran tai pari kuukaudessa. En ole ihan varma, miten niillä se rytmitys menee, mutta siellä on ainakin se vapaa-valintainen tuote on se -20%, niin tämän ostin sillä alennuksen turvin, kun kerrankin tätä oli varastossa. Ja sitten mavalat oli 25% tarjouksessa, eli näihin ei tarvinnut muuta kuin se olla Kicks Club -jäsen. Ja sieltä ostin, vetetään myös tuota korkkia vähän kun heijastaa. Tämä on sävyissä Dream numero 355. Ja tässä on tuommoista helmiestä kautta shimmeria tuossa lakassa. Ja sitten toinen on sävy 179 Lemon Cream. Ja tää on kanssa vähän tämmönen hohtava lakka. Tästä löytyy tuommoista hopeista helmiäistä, ainakin omaan silmään. Se on ehkä tuommoinen helmiäistyylinen enempi. Sitten Lykon tilaus. Ostin 2 tuubia tätä Douglasin In Shower Makeup Remover Face and Eyes Cotton Flower -tuoksussa. Tätä on mulla nyt käytössä suihkun puolella. Ja tykkään tosi paljon tästä niin kuin puuvilla kukaan tuoksusta. Se tuoksuu, mutta se on sopivan semmonen mieto, mutta silti se niin kuin tuoksuu. Vähän kuin joku pyykin pesuaine, missä on puuvillaa, tai sitten vaikka Clean-merkin se, onkohan se Cotton Fresh vai Cotton, tai joku semmoinen, heillä on hajuvesi, niin vähän samaa vibaa, mutta ei ole niin semmoinen tuoksullinen. Ja olen nimensä mukaisesti käyttänyt tätä suihkussa. Eli jos käyn aamulla suihkussa, niin pesen tällä kasvot, tai jos käyn illalla, niin poistan ensin mahdolliset silmämeikit ja sitten menen suihkuun ja lisään tätä siellä. Tuosta on tykännyt tosi paljon. Ja sitten tilasin vielä saman merkin tämmöisen Unique Moisturizing Cream, joka sopii kasvoille ja vartalolle. Ja tässä on sitä puuvilla siemenöljyä. Joten oletan, että tässä on samantyylinen tuoksu kuin tuossa toisessakin. Ja luultavasti tulee käytettyä vartalovoiteena tämä tuote. Sitten Yankee Candleltä 3 päkki. Nähän oikeasti noita autoon laitettavia ilmanraikastimia. Mutta ajattelin, että näitä voisi käyttää ihan niin kuin NSV-sairaikastimena tai sitten laittaa tuohon omaan kaappiin. Mulla on semmoinen vaatekaappi, missä on semmoinen rekki, niin tää voi sopia hyvin myös sinne. Itse asiassa en tiedä. Tässä on ehkä vähän semmoinen tuon tuoksutäplän perusteella niin semmoinen pyykinpesuaineen tuoksu. Johtuu varmaan tuosta laventelista. Sitten Essentialta Precious Eyeliner Brush. Ja näitä on käyttänyt siis kynsilakkojen siistimiseen. En käytä siitä tuohon eyelinerina, vaan ihan toiseen tarkoitukseen. Sitten Nivealta Refreshing Shower. Fresh Blends, aprikoosi, mango ja riisimaito, suihkukeeli. Näitä on tullut ainakin pari uutta nyt tämän vuoden puolella. Ja tämä näytti sen verran herkulliselta, että ostin tämän testiin. Sitten Lykon
oman merkin deodorantti. Tää on tuoksussa White Blossom. Eli jokin kukkaistuoksu. Tää sisältää niittyvillä uutetta. Ei sisällä alkoholia. Mielenkiinnolla testiin tämä siis. Sitten tilasin toisen parin näitä Essensen hanskoja. Näistä on tykännyt. Nämä pysyy yllättävän hyvin myös kädessä. Kun vertaan niihin, mitä kaupasta saa niitä peruspuuvillahanskoja, niiden varsi on vähän lyhyempi kuin näiden, niin ne tippuu sitten yleensä yön aikana. Sitten Makeup Storelta persikka käsi- ja kynsivoide, 30 ml käsivoide. Tämä oli muistaakseni tarjouksessa. Ja persikka on semmoinen tuoksu, mikä kiehtoo ihonhoidossa, niin sen takia nappasin tuon. Sitten kävin läpi mun hammasharja ja hammastahna puolta, niin huomasin, että minulla ei ole oikein jemmassa hammastahnoja, niin otin tämänkin sitten sieltä tarjouksesta. Ihan tämmönen Oral-B:n Pro Expert hammastahna. Ja sitten Essentialta toinen Chrome on Duo Chrome Liquid Eyeshadow. Tää oli sen sävyssä Chrome Addict. Ja tää vaihtaa sävyä tommosesta sinivioletista kultaiseen. Ja tää on ihan supernätti. Mulla on tästä myös se toinenkin, mutta siinä on aika tumma se pohjasävy, mutta onhan tääkin tosi niin kuin tumma ja peittävä, mutta tätä pystyy ehkä enemmän sitten niin kuin käyttämäänkin, kun tämän itse pohjasävy ei ole niin semmoinen tumma, vaan tää on ehkä enemmän läpikuultavampi, vaikka on kerrostamalla peittävä, toisin kuin se edellinen, mikä mulla on, niin siinä on melkeinpä musta pohjasävy, niin se on sitten vähän tylsä käyttää aina vaan semmoisiin tummaan silmämeikkiin. Tää on tosi nätin sävyinen. Ja tosi hyvin on hohtoa tuossa. Ja siinäpä olikin Kiksin ja Lykon ostokset. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!